Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa mulla on vieraana Pauli Liikala. Paulilla on erittäin suosittu haastatteluohjelma Paulin pakeilla tuolla Rajatieto TV:n YouTube-kanavalla. Ja kuten arvata saattaa, sukellamme tällä kertaa rajatiedon salattuun maailmaan. Mikä kaikki menee tuonne rajatiedon piiriin ja mitä nämä kokemukset on, mitä ihmisillä on, joita voidaan kutsua jopa paranormaaleiksi? Puhumme totta kai menneistä elämistä, astraalimatkustamisesta, puhumme myös tähteläisyydestä ja kontakteista, joita ihmisillä on maan ulkopuoliseen elämään. Puhumme myös totta kai aikalinjoista ja rinnakkaiselämistä, joten erittäin mielenkiintoinen jakso tulossa teemojensa puolesta. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja tästä Väärinajattelija-podcastista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää näistä tämän jakson teemoista. Mutta pidemmittä puheitta, sukelletaan rajatiedon maailmaan. Väärinajattelija-podcastin jakso numero 10, vieraana Pauli Liikala. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Ja mä oon nyt ihan todella innoissani, meillä on tulossa mielenkiintoinen juttutuokio tänään. Tervetuloa Pauli Liikala Väärinajattelija-podcastiin vieraaksi. Kiitos kutsusta. Minä olen käyttänyt ilmaisua, että minä olen toisinaan ajattelija, se varmaan sopii tähän yhteyteen. Tähän yhteyteen käy kaikki termit. Tässä käy toisinaan ajattelija ja toisin ajattelija ja väärin ajattelija, mutta oikeastaan tämän podcastin ajatus on se, että kaikki ajatukset on tervetulleita. Eli täällä ei ketään ihmistä, niin kuin kenenkään puheenvuoroa ei estetä ja me tullaan varmasti tänään puhumaan niin kuin hyvin mielenkiintoisista teemoista, varmasti rajatietoa sivuavista teemoista tämän meidän juttutuokion aikana. Ja mulla on ollut tässä lähetyksessä kaksi kysymystä. Ensimmäinen ja viimeinen kysymys, jotka on ollut samat kaikille vieraille. Ja aion nyt esittää sulle tämän ensimmäisen kysymyksen. Eli katsojissa ja kuulijoissahan voi olla ihmisiä, joille sä oot uusi tuttavuus, niin jos sun pitäisi omin sanoin kertoa, niin kuka on Pauli Liikala? No, ne, jotka seuraa henkisiä asioita, niin tietää, että minä teen YouTubessa näkyvää Paulin pakeilla haastatteluohjelmaa. Ja mä oon nyt 5 vuoden aikana tehnyt 150 haastattelua ja sitä on katsottu yli 1 000 000 kertaa. Sen lisäksi mä oon tämän 11 vuoden aikana, mitä mä olen ollut eläkkeellä, niin kirjoittanut 5 kirjaa. Joo, se on tosiaan tuo Paulin pakeilla on se ohjelma, mitä kautta sä oot mulle tullut tutuksi, ja täytyy sanoa, että on kyllä ison osan varmaan jaksoja katsonut, koska on mielenkiintoisia vieraita ja mielenkiintoisia teemoja ollut. Mä voisin kysyä, ootko sä niin kun aina ollut jollakin tavalla henkisen tien kulkija, vai ootko sä löytänyt nämä asiat jossain tietyssä elämänvaiheessa, tai onko tullut joku semmoinen tietty havahtumisen hetki? Mikä sut sai tutkimaan näitä rajatietoon liittyviä teemoja? No, sanotaan näin, että mä oon ollut uteliassa tiedonhaluinen. Tämä opin 5-vuotiaana lukemaan ja siitä lähtien ensin luen sarjakuvia lehdistä ja sitten lehteen urheilutuloksia. Ja sitten isällä oli kotona urheilukirjoja, niin sitä kautta sitten kävin Sodankylän lastenkirjaston kaikki poikakirjat lukemassa ja kun olin
13-vuotiaana lukenut nämä kaikki, niin kirjastohoitaja sanoi, että sä osaat paljon käsitellä näitä lainakirjoja hyvin, että sä pääset tuonne aikuisten osastoon. Ja siellä mä sitten rupesin lukemaan salapoliisikirjoja. Ja jotenkin ne salapoliisiromaanit kiinnosti minua, että mä luin tietysti siihen aikaan komisaario Palmoa ja rikostarkastaja Susikoskea ja Sherlock Holmes tietysti kuului siihen. Ja myöhemmin sitten katsoin televisiosta luutnantti Columbon seikkailuja ja myös tämän Dr. Housen, että semmoinen, että päättelee asioita, niin se on kiehtonut minua. Ja joskus, kun mä olin parikymppinen, niin Erich von Däniken kirjoitti näitä kirjoja vieraita avaruudesta. Hän esitti teorian, että täällä on muiden planeettojen asukkaita vieraillut kautta ihmiskunnan historian. Ja mä ajattelin silloin, että se saattaa hyvinkin pitää paikkaansa, sanoko sen ajan tiedemiehet mitä tahansa. Ja minä olen säilyttänyt sen, sanotaanko sitten vaikka lapsena, vaan se uskon, että minä uskon, että kaikki on mahdollista, eikä minun tarvitse saada siihen tieteellistä todistusta, että onko se mahdollista vai ei. Sitten myöhemmin 84 muistaakseni ilmestyi Ranni-Leena Luukasen kirja Kuolemaa ei ole. Ja se taas tuntui minusta loogiselta ja selitti tavalla, että mistä tässä ihmisen elämässä on kysymys. Ja kumpikin aihe on kiinnostanut minua siitä lähtien, että aikana mä sitten seurasin tietysti 57, niin Neuvostoliitto lähetti Sputnikin avaruuteen. Ja se oli lokakuussa 57, mä olin just aloittanut kansakoulun ja siellä Lapin taivaalla öisin näkyi niin se Sputnikin lentorata ja radiosta kuului se piipitys. Niin mä aloin seuraamaan sitten tätä Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton kilpajuoksua ja sitten kun maailmassa on monenlaisia yhteensattumia, niin kun mä kirjoitin yliopilaksi 69, niin aiheena oli Jules Verne ja nämä avaruudenlennot. Ja kun mä olin sitä seurannut aika tarkkaan, niin mä kirjoitin sen aineessa, että sen kilpajuoksun tulee voittamaan Yhdysvallat. Ja sitten heinäkuussa 67, niin Yhdysvallat lensi kuuhun ja takaisin. Ja samaten sitten minua kiinnosti nämä jälleen syntymiseen liittyvät kirjat. Ja muistaakseni tuossa 2000-luvun alkupuolella Michael Newton kirjoitti kaksi suomennettua kirjaa, jossa kerrotaan, että mitä ihmisen sielulle tapahtuu sen jälkeen, kun se fyysinen keho on kuollut. Ja hän teki sillä lailla, että hän hypnotisoi ihmisiä, siis niitä ensin nuoruuteen ja lapsuuteen ja sitten aikaan ennen syntymää. Ja sitten nämä kertoi sen ja hänen kirjoistaan muodostui selkeä käsitys, että mitä sielulle tapahtuu se fyysisen kuoleman jälkeen, mitä sitten tapahtuu ennen seuraavaa inkarnaatiota. Ja minusta se oli niin loogisesti ja järkevästi kuvattu, että minulle riittää se todistusaineistoksi, vaikka minä en yleensä todistusaineistoa tarvitse. Että minä luotan siihen, että ihmisillä on kokemuksia ja kukaan muu ei voi saada se sanoa, että sinä olet voinut kokea näin. Mähän kirjoitin neljännen kirjan viiden asteen yhteyksiä tuossa 2017, niin mä haastattelin 41 suomalaista, jolla oli kokemuksia UFOista ja sitten näiden muiden planeettojen asukkoista. Ja ei kukaan voi tulla sanomaan, että ei sinulla ole voinut olla tällaista kokemusta. Sama periaate minulla on ollut Paulin pakeilla, että ne ihmiset kertoo, mitä kokemuksia heillä on, ja minä autan heitä kertomaan sen. Ja tämä mun viides kirjani kokemuksia tietoisuuden heräämisestä niin perustuu näihin haastatteluihin, että minä lähetän etukäteen heille semmoisen viiden kysymyksen sarjan, ja he vastaavat siihen. Ja mä tuossa pari vuotta sitten kysyin kaikilta, jotka oli käynyt siihen mennessä Paulin pakeilla, että voiko nämä vastaukset julkaista kirjassa, ja valtaosa antoi luvan, että 60 nimellä ja sitten 10 halusi nimimerkillä. Että mun tehtäväni on auttaa ihmisiä kertomaan oma totuutensa. Kuulostaa kovin tutulta kaikki tuo, mitä kerroit tuossa, niin kovin paljon löydän semmoista samaistumispintaa meidänkin tarinoista, että mä oon kanssa ollut
nuoresta pojasta asti valtavan kiinnostunut kaikesta ja ehkä sellaisista asioista, mistä muut lapset ei ollut kiinnostunut, että semmoinen vanha sielu on aina ollut ja mua toki niin kuin toi science fiction ja se ylipäätään, että missä me ollaan, ketä me ollaan, niin ne on ollut semmoisia kysymyksiä, mitkä on aina pyörinyt ja jollakin tavalla mä oon ollut vähän semmoinen henkisen polun matkaaja tuolta ihan voisi sanoa, että esiteini-iästä saakka ja näitä teemoja pyöritellyt, että muistan joskus lapsuuden kaverin kanssa puhuneeni 13-vuotiaana kaikesta niin kuin ruumista irtaantumisesta ja reinkarnaatiosta ja silloin tuli nämä ensimmäiset Johan af Kranin ufodokkarit ja ne herätti mulla niin kuin paljon mielenkiintoa ja paljon ajatuksia ja nämä on kyllä semmoisia mulle niin kuin hyvin rakkaita teemoja, että se on kulkenut semmoinen tietynlainen rajatiedon harrastus koko elämän mukana, mutta sitten tietysti täällä maailmassa välillä, kun ihmiset saattaa suhtautua näihin teemoihin hyvin kahtalaisesti, niin sitten myös oppinut jotkut asiat pitämään omana tietonaan ja nykyään juttelen rohkeammin ja myös tämä podcast on semmoinen, että tämä tarjoaa tilaisuuden mulle kertoa asioista ja vieraalle kertoa asioista ja sitten voidaan jakaa näitä omia kokemuksia. Sullahan ilmeisesti työelämän puolella teit ihan tuommoisella erilaisella, eli tuommoisessa liikemaailman puolella. Onko ymmärtänyt oikein? Kyllä, olet kun mä olin kirjoittanut ylioppilaksi, mä hain vapaaehtoisena käymään varusmiespalvelusta ja mä olin kuussa vapaa lähtemään, niin minut sijoitettiin sitten helmikuun saapumiserään, eli sitten olin siellä Lapin jääkäripataljoonassa Sodankylässä ja sitten kun mä kävin Rukiin, niin sitten Rukissa oli yksi sunnuntai-ilmoitus, että ATK-instituutti hakee opiskelijoita ja se sattui, niin kuin maailmassa tiedetään, että sattuu paljon asioita, niin juuri sille viikonlopulle ne pääsykokeet oli Helsingissä, jolloin Rukki päättyi. Ja mä kävin siellä kokeessa ja sitten palasin Sodankylän jatkaa varusmiespalvelusta ja sitten joulun jälkeen tuli kirje, joka oli käynyt Rukin kautta Haminassa, että minut on hyväksytty opiskelemaan ATK-instituuttiin. Ja se aloitusaika oli muutama päivä aikaisemmin, kun mä olisin vapautunut siitä varusmiespalvelusta ja minä tietysti anoin, että pääsen matkaamaan Helsinkiin ja sitten mun veljet oli jo muuttanut Helsinkiin, niin mä ilmoitin sitten että mä oon muuttanut Helsinkiin, niin sitten sain vielä litteran, että jollain matkustaa Helsinkiin ja sitten aloitettiin ATK-instituutissa opiskelemaan ja mä opiskelin muun muassa COBOL-ohjelmointia ja se kurssi päättyi toukokuussa ja sitten minä pyrin niihin paikkoihin, mitä sillä hetkellä tuntui mielenkiintoiselta ja Nokia Elektroniikka tuntui olevan tämmöinen kiinnostava kohde ja siellä mä sitten aloin tekemään COBOL-ohjelmia ja mä jossain vaiheessa sitten vaimo opiskeli samaan aikaan, niin hän sanoi, että kyllä sen paljon kannattaa suorittaa akateeminen loppututkinto, että kun sulla tuntuu älliä ja sisua olevan riittävästi ja mulla oli sitten siellä, vaikka oli Nokian palveluksessa, niin mä olin asiantuntijana valiolla, niin siellä oli samanikäinen kaveri, joka oli vuotta aikaisemmin pyrkinyt ja päässyt kauppakorkeakouluun, niin mä ajattelin, että nyt Rami on päässyt, niin kyllä minäkin pääsen. Ja tein sitten päätöksen, että mä seuraavana vuonna pyrin kauppakorkeakouluun ja luin varmaan ne tenttikirjat 4-5 kertaan. Ja sitten hankin jonkun luentomoniste, että minkä tyyppisiä rastiruutuun kysymyksiä siellä on. Ja sitten menin kokeeseen ja ihmettelin, että miten tämä voi olla näin helppoa nämä kysymykset, mutta minä luin siihen tenttiin enemmän kuin mihinkään, tai pääsin kokeeseen enemmän kuin mihinkään seuraavista. Ja mä luin siellä tietonkäsittelyä ja laskentatointa ja sitten mä tein pitkän uran ensin valiossa tietohallinnosta vastaavissa tehtävissä ja sitten myös taloushallinnossa, että mä olin myös budjetointipäällikkönä 3 vuoden ajan.
Eli mulle tuli bitit ja eurot tutuiksi, tosiaan eurot tuli vasta 2000-luvulla. Ja sitten mä tein vielä Fujitsulla tuota, niin olin liikkeenjohdon konsulttina ja loppuvaiheessa myös konsultointijohtajana, että mä opin tuota, niin haastattelemaan johtoryhmän jäseniä. Ja mä olen jälkeenpäin ajatellut, että tämä Paulin pakeilla haastattelu, että mulla oli pitkäaikainen haastattelukokemus ja mä olin tottunut valmistelemaan kysymykset etukäteen. Ainoa poikkeus oli, että niitä ei nauhoitettu, niitä haastatteluja. Mutta se, että kun Timo Tahvanainen aikanaan sitten, tai mä otan pienen takaisinpäin tästä, että kun mä sen viiden asteen yhteydet kirjan kirjoitin, niin mä olin tavannut Tapani Koivulan, jolla oli sitten tuota, niin oma vuorossa tuolla avaruudessa ihmiskuvassa. Eli hänellä oli joka kuukauden perjantaina Tapani taas itse käyttää ilmaisua ufonauttien ilta, ja hän pyysi mua kertomaan siitä kirjasta. Ja no, siinä oli 41 tapausta mukana, niin ensimmäinen kerralla mä halusin kaksi ihmistä sinne mukaan, ja he kertoi oman tarinansa. Ja silloin tuota, niin semmoinen henkilö kuin Timo Tahvanainen ei ollut minulle vielä tuttu, ja Timo kuvasi kaksi näitä kirjaesittelytilaisuutta, ja Timo halusi haastatella ne ensimmäisen kerran kaksi ihmistä. Ja minä ajattelin, että no tämähän on tosi hieno juttu, että lähetin Timolle varmaan yli 10 haastatteluehdokasta siitä kirjasta. Ja Timo sanoi, että ei hän ehdi kuvaamaan, että haastattele Pauli sinä itse. Mä sanoin, että kyllä se mulle sopii. Ja tuota, niin Timo kysyi, että no mikä sen ohjelman nimi on, niin mä sanoin, että Paulin pakeilla. Ja sitten Timo vielä kysyi, että no mikä sun roolissa, että mitä varten sä haluat niitä tehdä. Mä sanoin, että mä haluan auttaa näitä haastateltavia kertomaan omaa tarinansa, että ei minun tarvitse tuoda niissä itseäni esiin. Ja siltä pohjalta nyt on nämä 150 haastattelua tehty. Todella monia ajatuksia heräsi tässä, kun kuuntelin tuota sun tarinaa. Se on niin mielenkiintoista, että mitkä polut täällä elämässä tuo meidät tiettyyn pisteeseen. Ja kyllä se on, että mäkin olen päätynyt näitä haastatteluja tekemään, niin se kyllä on ollut hyvin niin kuin johdatuksellinen polku, että kaikki täällä elämässä, mä näen, että kaikki ihmisen elämässä, niin se tapahtuu syystä. Ja se elämä, mikä me eletään, ne oppiläksyt, mitä me täällä käydään läpi, niin niillä kaikilla on oma merkityksensä siinä meidän polulla. Ja toi on mielenkiintoinen, että säkin oot tommosen tavallaan akateemisen polun tehnyt ja sitten kuitenkin näitä niin kuin hengen asioita pohtinut kaiken aikaa, niin kuin minäkin. Niin se on semmoinen omanlainen polku täällä elämässä. Uskalsitko puhua työelämässä esimerkiksi omasta harrastuksesta vai koitko sen, niin kuin, että se nyt ei kuulu sinne ehkä työelämään? No kyllä mä tuotani, joka oli samassa tiimissä, tuota, niin saatettiin käydä töiden jälkeen ottamassa kalja tai kaksi tai joskus jopa kolme, niin silloin keskusteltiin näistä asioista, mutta ei työpaikalla työaikana. Ja mä luin paljon näitä rajatiedon kirjoja ja hankin sitä ja ammensin kovasti sitä. Ja lomilla ehti niitä asioita miettiä ja pohtia, mutta sitten taas lomalta palattua, niin työkiireet vei sitten ajatukset, että kun mä jäin 2012 alussa vapaaehtoisella eläkkeelle tehtyäni 40 vuoden työuraan, niin mä huomasin, että nyt mulla on aikaa käydä kaiken maailman riennoissa. Ja sitä varmaan se ensimmäisen syksyn sitten tuli käyty liikaakin niissä. Sitten 2013 alussa ajattelin, että no nyt voi hiljentää vähän tahtia ja olen käynyt sitten erilaisissa energiahoidossa, reikihoidossa, vyöhyketerapiassa, akupunktiossa ja olen käynyt regressioterapiassa ja olen käynyt medialla. Eli silloin 2013 alussa niin minulla oli paljon teoreettista tietoa, että mitä tämä henkimaailma asiat on. Niin päätin hakea omakohtaisia kokemuksia ja niitä on sitten riittänyt siitä lähtien. Joo, ja puhutaan tänään noista omakohtaisista kokemuksista ja varmasti jaetaankin niitä tässä keskenään. Mä ajattelin, että sellaisen tietysti voisi ottaa tähän, kun joillekin katsojille ja kuulijoille
tuo koko rajatieto käsitteenä saattaa olla vähän lavea, niin mitä sä, Pauli, niin kun, jos sun pitäisi jollekin ihmiselle, joka ei asiaan ole sillä tavalla vihkiytynyt tai perehtynyt, niin mitkä asiat sä käsität sinne rajatiedon piiriin? Onko se kaikki, mikä on tavallaan tämä, mikä menee parapsykologian puolelle, eli mikä on jollain tavalla tämä meidän niin kuin normaali arkikäsityksen ulkopuolella? Vai miten sä määrittelisit sen? No mä itse asiassa, kun mä tein sitä kirjaa kokemuksia tietoisuuden heräämisestä, niin sehän perusti niihin ennakkokysymyksiin, mitä mä laitoin niille haastateltaville. Ja he on puhunut edellisistä elämistä, he on puhunut edesmenneistä vainajista, he on puhunut selvänäkökokemuksista, selvätuntokokemuksista, selväkuulokokemuksista, muiden planeettojen asiakkaiden vierailusta, että mulle rajatieto on rajaton käsite. Hyvin samanlainen lähestyminen on itselläni, mutta juuri nuo kaikki asiat mä miellän kanssa rajatietoon kuuluvaksi. Ja mä uskaltaisin väittää, että aika monilla meillä ihmisillä on kokemuksia, jotka voitaisiin mieltää sinne rajatiedon piiriin, aistimisen kokemuksia, ennalta tuntemisen kokemuksia, telepatian kokemuksia, osalla on ruumista irtaantumiskokemuksia, mutta ihmiset on kauhean arkoja puhumaan näistä. Tai että jos he alkaa saamaan muistoja vaikka edellisistä elämistä, jonkun vaikka regression tai syvän meditaatiotilan kautta. Onko sulla itsellä minkälaisia tällaisia rajatiedollisia kokemuksia tullut elämässä, tai tunnistatko sä jotain hetkiä, jotka on ollut sillä tavalla käänteentekeviä sun polulla? No tietysti kaikki käynyt regressioterapiassa, kun sieltä on sitten selvinnyt edellisiä elämiä, ja mä oon käyttänyt myös selvänäkijöitä apuna selvittäessäni, että mitä kaikkia edellisiä elämiä minulla on. Ja tuossa 2013 niin mä olin kysynyt parilta henkiseltä ihmiseltä, että mikä Facebookissa on sellainen ryhmä, jossa näistä asioista voi keskustella vapaasti. Ja mulle kerrottiin, että reikihoitajien ryhmä. Ja sitten mä liityin siihen ryhmään, vaikka en reikihoitaja tehnytkään, mutta mä kävin sitten yhdellä reikihoitajalla tavallaan tutustumassa, että mitä se asia on, että harjoiteltiin muutamia reiki-asentojen tekoa ja siinä tapahtui sitten erilaisia ilmiöitä. Mutta kun mä olin kaikki kirjoista lukenut, niin mä en ihmetellyt mitään. No sitten juteltiin siellä, niin todettiin, että näistä asioista voisi siellä olutlasin ääressäkin jutella henkeviä. Ja sitten sovittiin kahden kaverin ja yhden naisen kanssa, että käydään tuolla Espan kappelissa nauttimassa pari olutta ja puhumassa henkeviä. Ja no me pari olutta otettiin ja jutettiin henkeviä. Ja siitä meni pari viikkoa, niin tämä nainen laittoi mulle Messengerissä viesti, että mistä Pauli johtuu se, että kun hän illalla rummutti, niin hänelle tuli tunne, että minä olen ollut jossain Intian heimossa hänen isoisänsä. Ja mä olin sinä kesänä silloiselta Sari Turuselta näkyneen Evelin sydänsävel. Hän oli kertonut, että hän näkee entisiä elämiä, niin mä olin sitten kysynyt, että no mitä elämiä sä Sari mulle näet. Ja hän mainitsi jonkun 6 tavanomaista elämää, mutta siinä oli 2 intiaanipäällikön elämää. Ja jostain syystä ne intiaanipäällikön elämät jäi mua kiinnostaa. Ja sitten mä olin tähän Sari yhteydessä ja kysyin, että no mistä se kertoo, että tämä nainen näki semmoisen näyn. Niin Sari sanoi, että kyllä hän näki aivan oikein, että tämä runnuttaja nainen oli siinä apassa elämässä hänen tyttärensä ja hän oli minun tyttäreni. Eli että se oli todellinen näky. Ja sitten silloin syksyllä 2013 niin siitä reikiryhmästä niin alkoi tuntua tietyt ihmiset hirveän tutuilta. Ja mä kysyin sieltä Sarilta, että onko tämä kuulunut apassa heimoa? Sari sanoi, että kyllä on, että hän oli taisteleva soturi tai joku toinen henkilö, että hän oli lempeä sulka. Eli Sari näki sen, että onko kuulunut se apassa heimoa ja vielä, että mikä se hänen nimensä oli. Siinä kävi sitten myöhemmin sillä lailla, että
mä saatoin jostain ihmistä kysyä, että no, onko tämäkin kuulunut Apassiheimoon, kun hänen profiilikuvansa näyttää niin totulta, niin Sari sanoi, että ei ole kuulunut. Ja mä ihmettelin, että miten mä sillä lailla erehdyin, että eikö mä voikaan luottaa siihen intuitioon. Niin sitten vähän aikaa myöhemmin, kun kävi 2-3 kertaa samalla tavalla, niin Sari sanoi, että niin, että onhan sulla paljon myös Navaho-heimossa elämä. Eli ne oli tuttuja henkilöitä, mutta ei Apassiheimosta, vaan Navaho-heimosta. Ja mulla on tässä 10 vuoden aikana kehittynyt, tai että mulla on suotu, miten se haluaa sanoa. Nämä pystyy ihmisen profiilikuvista näkemään, että onko mulla heidän kanssa yhteisiä elämiä. Ja mä oon perustanut Facebookiin useitakin ryhmiä, tämä Viisaskarhu, eli tämä Apassiheimo-ryhmä. Sitten on yhteistä elämiämme läpikäyntiä, että kun mä pyydän tämmöistä henkilöä kaveriksi, ja jos hän ottaa mut kaveriksi, ja sitten mä kerron, että hänellä on mulle jostain elämästä tuttu katse ja energia, ja kysyn sitten, haluaako hän liittyä tähän ryhmään. Ja sitten tässä 3-4 vuotta sitten mä huomasin, että mä pystyn tunnistamaan myös semmoiset henkilöt tai heidän energiansa, joilla on edellisiä elämiä tähteläisissä tai tähdissä muilla planeetoilla, ja on perustanut heille myös sitten tämän tähteläiset ryhmät. Eli tavallaan se, että kun mä luin tämän Dänikkenin kirjan Vieraita avaruudesta, niin se on kantanut tähän asti ja se näkyy tässä tähteläisryhmässä. Ja sama tässä Rauni-Leena Luukasen kirja Kuolemaa ei ole, niin se näkyy sitten tässä yhteistä elämiämme läpikäyntiä ryhmässä. Joo, mistähän mä lähtisin? Siis vau, mä oon ihan kuule innoissani täällä, niin kun mulla on niin paljon, mitä voisin tuohon kaikkeen sanoa ja heittää, mutta niin kun mulla tuli mieleen tuossa, siis mä luin, olikohan 2010, mulla alkoi suurin piirtein semmoinen 15 vuotta sitten, semmoinen tosi voimakas henkisen heräämisen vaihe, se jollakin tavalla kulminoitu tuonne syksyyn 2008 ja kevääseen 2009. Ja sitten mä päädyin hyvin monia asioita tutkimaan ja päädyin silloin myös opiskelemaan ihmeiden oppikurssia ja törmäsin sitten Gary Renardin kirjoihin, toi Kuolematon todellisuutesi ja Maailmankaikkeus katoaa. Se taitaa olla se Maailmankaikkeus katoaa, se ensimmäinen kirja, ja se avasi mulla todella paljon tästä sielumatkasta, kun siinä on nämä kaksi edesmennyttä mestaria, jotka ilmaantuu Garylle ja hehän kertoo niin kuin siitä, että sä voit inkarnoitua joko ihmiseksi tai sä voit käydä jossain muualla tai sä voit ottaa vähän breikkiä tästä ja olla tuolla ylemmässä tai alemmassa astraalissa. Ja sitten löysin tuossa 2-3 vuotta takaperin Dolores Cannonin elämäntyön ja nämä Convoluted Universe-kirjat ja se avasi mulla niin kuin aivan valtavan määrän muistoja ja ymmärrystä. Että kun hän jakaa ihmiset tähän vapaaehtoisten 3 aaltoon, niin mä kyllä tunnistin siellä niin paljon asioita, että välillä kyyneleet valuu silmistä, kun ymmärsi yhtäkkiä asiat loksahteli kohdilleen, että nyt niin kun mä tunnistan hyvin paljon omasta elämästä ja silleen, että asioissa on joku järki, että miksi ne on mennyt tietyllä tavalla ja miksi on ollut tiettyjä tuntemuksia ihan sieltä lapsuusajasta saakka. Niin toi on mielenkiintoista, noi aiemmat elämät. Mikä se vuosi oli, kun sulla lähti tosiaan aktivoitumaan toi kyky nähdä ja muistaa niitä? No 2013, kun siihen liittyy myös semmoinen tarina, että mä olin 2013 alussa tavannut 2000 henkisen alan ihmistä, eli Mika Peltola, joka pitää tätä tunnekehoklinikkaa, niin oli saanut vihje, että kannattaa käydä hänen luonaan. Ja Mika sitten siinä aluksi kyseli, että minkälaiset suhteet mulla on isä ja äiti ja vastaavasti minkälaiset heillä on omiin vanhempiinsa. Ja sitten hän alkoi skannaamaan mun kehoa ja ennen mä silloin edes tiennyt, että ihmisillä on tunnekeho olemassa. Ja hän sitten kertoi siinä, että missä paikassa on kylmää ja mihin näistä ihmisten suhteessa se liittyy ja missä on lämmintä. Sitten siitä oli ehkä varttitunti jäljellä sitä vastaanottoaikaa, niin
mikä sanoi, että mun viljopappani henki ilmestyi sinne. No mä olin kaikki nämä kirjat lukenut ja tiesin, että edesmenneet voi ilmestyä ja välittää viestejä. Ja mä sitten kysyin Mikan välitykseltä, että no mitä asiaa viljopapalla on. Viljopappa sanoi, että Pauli, sun pitää kirjoittaa kirja. No sitten mä olin Susan Hermanille varannut aikaisemmin, mutta hän oli kiireisempi, niin oli seuraavalla viikolla sitten Susanin vastaanotto. Ja kun istuttiin siihen alas pöydän ääreen, niin Susan sanoi, että Pauli, täällä on 5 sun henkiopasta paikalla. No mä esitin samaan kysymykseen, no, että mitä asiaa niillä on mulle. Niin Susan välitti tiedot, että Pauli, sun pitää kirjoittaa kirja. Eli että kun saa viikon sisällä 2 tämmöistä viihdettä, niin kyllä sitä tyhmempikin uskoo, että näin se täytyy tehdä. Ja Susan sitten sanoi, että mun kannattaa opetella meditoimaan, että mä saan paremman yhteyden näihin henkioppaisiin. Ja sitten Susan kysyi, että, tai minä kysyn Susanilta, että no miten sitä meditointia tehdään. Ja hän lähetti semmoisen pari A4 pituisen sähköposti, joka oli oppinut jälkeenpäin, että se on vipassana-menetelmä. Eli tunnustellaan ensin, että no miltä tuolla päälailla tuntuu ja mennään siitä kerroskerrokselta varpaisiin ja takaisin. Ja tarkoitus on, että saadaan mieli rauhoittumaan. Eli että kun se käy kohta kohdalta kehoa läpi kiireistä kantapäähän ja takaisin, niin vaimo oli silloin vielä töissä ja minä eläkkeellä, niin minusta yksi päivä kokeilin keittiön pöydän ääressä, että kuinka hyvin se vipassana-menetelmä toimii. Ja kyllä minä pääsin päälläältä polvia asti, kunnes minä pomppasin pystyyn. Eli en pystynyt keskittymään. Tai onneksi Susan järjesti kerran viikossa semmoisen yhteisen meditaatiohetken ja siellä oli 10 ihmistä ja hämärrettiin valoja ja silloin mä mietin, että jokohan tässä sitä 3 vartista on 3 minuuttia kulunut ja onkohan kohta 6 minuuttia kulunut. Eli en pystynyt keskittymään, mutta siellä ei voinut kesken kaiken pompata ylös ja lähteä pois. Täytyy sitkeästi istua loppuun asti. Mutta mä olin nostanut siihen aikaan myös sellaisen kirjan John Kabat-Zinnin, se on joku tietoinen läsnäolo tai joku vastaava sen kirjan nimi, mutta siitä samasta asiasta on kyse. Ja sen kirjan mukana tuli sitten CD-levy ja siinä oli muistaakseni 8 viikon harjoitusohjelma ja minä tein niitä sitten kotona, kun oli aikaa niitä harjoituksia. Ja kerran sitten silloin 2013 kesällä, niin mä yhtäkkiä näin sieluni silmin sellaisen komean intiaanipäällikön sen päähineen. En itse päällikköä, mutta päähineen näin. Ja kun Susan oli kertonut, että yksi näistä mun henkioppaista oli intiaanipäällikkö, niin mä ajattelin, että no, tämä on se sama kaveri. Ja kysyin sitten, että telepaattisesti eli ääneen, että no mikä sun nimesi on, että olisi mukava puhutella sua omalla nimelläsi. Tämä olikin sen verran ovella tämä henkiopassa. Hän esitti vastakysymyksen, että jos sinä Paulu olisit henkiopas, niin minkä nimen sinä ottaisit? No minä vastasin, että viisas karhu, tietämättä ollenkaan mistä se vastaus tuli. No varmaan se tuli jälleen syntymämuistosta näin jälkeenpäin ajatellen. Ja mä kuvittelin siihen syksyyn asti, että no sen intian välikön nimi oli viisas karhu ja niin hän on ollutkin, mutta kun tämä rummuttajatapaus selvisi, niin mulle selvisi, että minä olin siinä apasiheimossa sen pienen apasiheimon päällikkö nimeltäni Viisas Karhu. Joo, nämä on ihan äärettömän mielenkiintoisia asioita. Mullahan kanssa mä jotenkin löysin oman meditaatiotekniikan juuri silloin 2008-2009 ja oikeastaan opettelematta sitä asiaa tietoisesti yhtään mistään, että mä jotenkin ajattelin, että mä suljen silmäni, mä rentoutan kehoni, pyrin saamaan itseni semmoiseen tilaan, jossa mulla ei ole ajatuksia, ja aivan intuitiivisesti se, että mä lähden tuohon 3. silmän alueelle keskittämään energiaa ja lähden niin kuin avaamaan kruunusakraa itseltäni, ja ei se ihan hirvittävän montaa viikkoa vienyt aikaa, kun se lähti se virtaus tulemaan. Ja
mä jotenkin uskon, että sieltä meidän sielumuistista, kun me pystytään olemaan siinä virtaavassa tilassa, niin sieltä aktivoituu hyvinkin paljon sielumuistoja ja nimenomaan noita nimiä ja viestejä voi tulla sieltä. Ja mä oon nimennyt, jännä, mä en ole varmaan kertonut tätä kellekään, mutta mä nimesin tämän meditaatiotekniikan hiljaisuuden rukoukseksi. Eli mä niin kun tavallaan sanon siinä, että mä oon valmis ottamaan sen tiedon vastaan, mikä mulle kuuluu, ja minä olen tyhjä, ja mä oon valmis ottamaan ohjausta. Ja se on hyvin mielenkiintoista, mitä sieltä tulee. Joskus on tullut täydellisiä semmoisia regressiokokemuksia, että mä oon palannut omassa elämässäni, mä oon palannut ihan vauva-aikaan, oon palannut jopa kohtuun saakka, oon saanut kokemuksia ihan toisista paikoista, toisesta miljööstä, semmoisia välähdyksiä, ja nimenomaan niin kuin sanoit tuossa, että tulee yhtäkkiä se intiaanipäällikön päähine, niin juuri samantyyllisiä, että yhtäkkiä huomaat olevasi jossain maisemassa sisällä, ja missä sitä nyt ollaankaan, ja ketä nämä ihmiset täällä on, ja nämä on kyllä niin kuin äärettömän mielenkiintoisia asioita. Tuli Antti tuosta mieleen, kun sä sanoit, niin kun oli näitä sitten ryhmäharjoitusmeditaatioita, niin yhden kerran mulla tosiaan niin tuntui, että tuolta päälailta tulee valoa sisälle ja samalta tuosta otsasta, että ihan niin kuin joku olisi vääntänyt lampusta valot sinne sisälle. Ja samalla tuli semmoinen niin kuin taivaallisen rauhan tunne. Ja mä totesin sitten ja kerroinkin sen 3 vartin jälkeen, että nyt tuli tämmöinen kokemus. Ja sanotaan, että niin kuin kaikissa asioissa, niin harjoitus tekee mestari. Ja sitten mä olin silloin keväällä 2013 kirjoittanut ensimmäisen kirjan, joka oli sukuhistoria, perhehistoria, työhistoria ja ne ensimmäiset kokemukset silloin 2013. Niin mulle sitten sanoi regressiohjaaja, että nyt Pauli, sä voisit ruveta tekemään tätä kanavointia. Ja kun mä olin sitä ensimmäistä kirjaa kirjoittanut, niin mä tapani mukaan, niin luin kaikki kirjat, että miten kirja kirjoitetaan, alkaen siitä Mika Valtarin kirjasta, jota Kalle Päätalo kantoi, miten tulla kirjailijaksi repussaan ja Antti Tuuri ja kaikki muut. Ja yksi niistä oli Riitta Suurlaan kirja, että meditatiivinen eli dialoginen kirjoittaminen. Ja se tuntui yksinkertaiselta, mutta mä en tarvinnut sitä tämän muistelmien teon yhteydessä, mutta syksyllä mä sitten noudatin, ja se on hyvin yksinkertaista, että otetaan kynä ja paperi. Mä oon sen verran aikanaan tottunut käyttämään kynä ja paperia, että varmaan tietokonekin ajaa sen asian, mutta että kirjoitetaan ensimmäinen kysymys paperille ja odotetaan, että mitä mieleen tulee. Ja kirjoitetaan se vastaus siihen paperille. Esitetään seuraava kysymys ja taas vastaus. Ja mä tein näitä silloin syksyllä 2013 4 harjoitusta, ja sitten mä ajattelin, että mä voisin siellä reikiryhmässä testata, että minkälaisia ajatuksia ne herättää. Ja no, mä sain siitä tosi hyvää palautetta, ja sitten seuraavalla kerralla niin se oli sitten 5. kirjoitus, että se ei ollut enää harjoitus. Ja itse asiassa siinä toisessa kirjassa Viisas karhu, uudelleen syntynyt heimo, niin on paljon minun kanavointeja, ja plus sitten ne, jotka oli silloin syksyllä 2013 noin 40 henkilöä liittynyt siihen. Että se on hyvin paljon kanavoitua tekstiä, mutta että on siellä myös paljon suorasanaista tekstiä. Joo. Joo, mulla tuli tuossa useampi ajatus mieleen ja oon itsekin paljon puhunut omilla videoillani. Mä oon nyt miettinyt tosi paljon, että välillä mä käytän itse semmoista psykologista sanastoa, mutta mä oon jotenkin rohjennut enemmän ja enemmän käyttämään myös sitä henkistä sanastoa. Ja mähän oon totta kai näyttelijän ammatissa, niin mä oon työskennellyt tosi paljon oman alitajuntani kanssa. Ja mitä sieltä tulee, mitä sieltä kanavoituu ulos, miten vaikka laitetaan valtavia tekstimassoja tuonne mieleen ja mä oon tajunnut tämän niin kuin aivojen theettatilan merkityksen, että esimerkiksi jos mä opiskelen jonkun tekstin hetkeä ennen nukahtamista, niin se on mulla syvä muistissa,
vuorokaudessa kahdessa, että se menee, se jäsentyy jollakin aivan käsittämättömällä tavalla mulla niin kuin tuonne omiin rakenteisiin sisälle. Mutta olen huomannut tuon saman, että voi esittää esimerkiksi jonkun kysymyksen, niin sieltä tuleekin se vastaus, ja siitä voi käyttää alitajuntatermiä, mutta mun mielestä se on jonkinlainen yhteys korkeampaan minuuteen. Että se avaa semmoisen tietyn tilan, että kyllähän me joka yö veikkaan, että me käydään tuolla niin kuin astraalissa seikkailemassa, tai ei me niin kuin tässä tietoisuuden tilassa olla, vaan että kyllä se joku erilainen taso on, missä me käydään pyörähtämässä, ja se avaa sitten väyliä sille tiedolle tulla, ja mä oon huomannut, että mitä enemmän mä pystyn pitämään itseäni siinä tyhjässä tilassa, niin sitä puhtaampana se niin kuin intuitiivinen johdatus ja ne vastaukset myös tulee mulle. Ja nykyään mulla onkin semmoinen, mä sanoin, että mulla on semmoinen aamukanavointi, että mä tykkään monesti niin kuin aamulla tunnin, jopa kaksi, istua ihan täysin hiljaisuudessa. Voi olla, että kynttilän valossa istun talviaikaan. Nyt totta kai, kun kesä tulee, niin tykkään niin kuin avata ikkunaverhot ja ottaa myös se auringonvalon, mutta se on semmoinen pyhä tila, jossa mulla vaan virtaa ajatukset ja kaikki ideat tulee annettuna siinä. Et se on mulla niinku se, mistä mä ammennan kaiken voimani tänä päivänä, niin juuri se jonkinlainen semmoinen johdatuksellinen pyhä kanavointitila, jossa se tulee se tieto muhun, minkä on määrä sinä päivänä tulla. Tunnistat varmaan. No kyllä, mä olin jo tulossa siihen, että mä tein paljon tietotekniikan kanssa, ja silloin 70-80-luvulla oli isoja ne tietokoneet, ja ne esimerkiksi öisin ajoi niitä erilaisia raportteja, jotka sitten aamulla oli valmiina postitettavaksi, ja niitä sanottiin eräajoksi, että ne ei ollut mitään online-ajoja. Niin mä huomasin, että jos oli haastavampi työtehtävä, niin ei sitä heti saanut ratkaistua, ja mulla oli semmoinen, että mä en kepilläkään koskenut siihen asiaan, jos se tuntuu, että se on keskeneräiseltä. Niin sitten mä huomasin, että yhtenä yönä se eräaja oli valmistunut ja ne ajatukset oli kirkkaana mielessä. Ja mä kirjoitin sen ratkaisun sitten siihen, se saattoi olla lyhyt tai pitkä, mutta että aivot oli sen työskennellyt valmiiksi. Ja minä opin noudattaen sitä, että en yrittänyt puristaa sitä kesken kaiken. Mä kerran sanoin esimiehelle, kun oli sovittu parin kuukauden isompi selvityshanke, niin hän välillä kyseli, että no missä vaiheessa se on. Ja mä sitten kerroin, että mitä mä oon sillä hetkellä tekemässä. Ja esimies sanoi, että sä tutkit, Pauli, nyt ihan vääriä asioita. Ja mä mietin, että miten tämä nyt esimiehelle sanoo. Niin mä sanon, että mehän sovittiin, että mä raportoin maaliskuun lopussa. Ja sä kysyt maaliskuun alussa tätä tilannetta. Ja sitten mä oivallisin hyvän vertauksen. Mä sanoin, että se on ihan sama kuin sä ottaisit kesken pesun vaatteet sieltä pois ja sanot, että ne on likaisia ja märkiä. Täytyy odottaa, että ne on pesty ja että ne on sitten kuivattu. Juuri näin, että mä oon niinku ymmärtänyt enemmän ja enemmän sen nyt tässä viime aikoina, että kaikille niille meidän prosesseille ja ajatusprosesseille, niille täytyisi myös pyhittää se aika, että ei keskeneräisenä yrittää puskea, vaan hyväksyä se, että jostain syystä vaikka joku asia ottaa tietyn ajan, koska se voi myös vaatia multa niin kuin sisäistämistä, että minut tavallaan kalibroidaan linjaan sen asian kanssa, niin siinä menee se oma aikansa ja mä en voi tietää kauanko siinä menee, mutta niin se täytyy vaan hyväksyä. No, tämä henkinen elämä on kyllä opettanut tätä kärsivällisyyttä, koska eihän henkimaailmassa ole mitään aikaa, että jos mä sanon, että se asia tapahtuu aika pian, niin se aika pian saattaa olla 3 tai 5 vuotta. Joo, näin se on, että tämä aikahan on ihan niin kuin meidän ihmisten konsepti tässä. Ja me ollaan siinä jumissa, mutta mehän ollaan ajattomia olentoja tuolla sisimmässämme, näin mä sen syvästi koen. Joo. Olin tulossa siihen, että me ollaan myös rajattomia, kun sä sanoit, että me seikkaillaan yöaikana muualla. Että monesti aamulla, kun herään sitä ihmetellä, että missä ihmeessä sitä on ollut, että fyysinen keho nukkuu, mutta siellä ollaan tulossa aika pitkäksi, jos vaan siinä kehossa pysyisi, niin
siellä sitten tehdään erilaisia astraalimatkoja. Ja mä olen aikanaan perehdyn myös tuohon rinnakkaiset elämät käsitteeseen ja se on mulle tässä vuoden kahden aikana avautunut ihan uudella tavalla, että kun me tehtiin Mira Puron kanssa Paulin Pakeilla haastatteluja, niin mulle tuli siinä haastattelun loppupuolella vähän semmoinen outo olo, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, että tämä ei mennyt ihan sen normaali kaavan mukaan. Ja sitten Mira oli meditoinut ja hän oli nähnyt, että me oltiin kahdessa paikkaa yhtä aikaa, että me oltiin siellä Rajatiedon kirjastossa tekemässä sitä haastattelua, mutta että me oltiin myös sitten jollain avaruusaluksella raportoimassa omia tekemisiämme maapalloa koskevan neuvoston kanssa, eli Gaia-neuvoston kanssa. Ja mä tunnen näitä apaiselämän tyttäriä, niin muunkin kuin tämän Sarin, niin Johanna Sillanpää on myös erittäin taitava kanavoija, niin sitten kysyin Johannalle, että mitä siinä tapahtui. No te olitte tosiaan myös siellä avaruusaluksella ja teillä siinä ulottuvuudessa ei ollut jalkoja, että teillä oli tämmöiset virtapiirit siinä ja te keskustelitte niiden virtapiirien välityksellä. Ja sitten mä kävin tuossa tammikuussa niin Harriet Piekkolan luona, joka on taas taitava meditoija ja sinne ilmestyi paitsi mun äitini ja isoäitini myös jatkosodan jälkeen miinanraivauksessa kuollut setäni eli isäni veli. Ja mä kysyn sitten tältä Yrjösedältä, että no mikä sen kokemuksen tarkoitus on. Yrjösedä sanoi, että sä Pauli uskoisit, että ihminen on monitahoinen olento ja se voi olla monessa paikkaa yhtä aikaa. Ja että tämä rinnakkaiselämät on yksi ilmiö siitä ja mä sain semmoisen kotitehtävän, että mun sielu on jakaantunut useampaa osaa ja yksi niistä on Paul-nimisen tähtitieteilijän kehossa tuolla Yhdysvalloissa. Ja että mun pitäisi iltaisin miettiä intentiot, että mä otan tähän rinnakkaispauliin yhteyden. Hän on kuulemma kovin maallinen tyyppi, että mun pitäisi vähän kertoa hänelle tästä henkisistä luottavuuksista. No nyt me ollaan niin äärettömän mielenkiintoisten asioiden äärellä. Tästä jatketaan kyllä nyt ihan ehdottomasti. Joo, mulla on ollut toi jollakin tavalla tullut intuitiivisesti samanlainen fiilis. Mä oon ihan lapsesta asti, siis mä oon ollut aivan pienen pieni poika, ehkä 3-vuotias, 4-vuotias, niin mulla on semmoisia kokemuksia, että mä olin kauhean surullinen ja mä kaipasin jonnekin, mutta sillä ei ollut mitään kohdetta, oli semmoinen valtava kaiho vaan sisällä ja ihan sieltä pienestä lapsesta asti mä oon tiennyt, että reinkarnaatio on hyvin todellinen asia, että me käydään tätä kiertoa läpi ja mä en tiedä, oliko mulla ikävä siihen aiempaan elämään, muistinko mä sen jollakin tavalla, tai siihen paikkaan, mistä mä olin viimemmäksi tullut tänne, mutta se oli valtava se kaipuu. Ja mä oon saanut myös vastaavan tyylisiä kokemuksia, että me ollaan monessa paikkaa yhtä aikaa, ja että meille tapahtuu itse asiassa niin kuin vähän, niin kuin voisi sanoa, että useampi inkarnaatio yhtä aikaa, koska tämä aikahan on ainoastaan meidän luoma konsepti. Että me ajatellaan, että niiden 100 elämän täytyy tapahtua tällä tavalla järjestyksessä, mutta mitä jos ne tapahtuukin kaikki yhtä aikaa? Ja se karvan vapauttaminen on myös sitä, että me voidaan olla niin kuin yhteydessä kaikkiin näihin meihin inkarnaatioihin niin kuin yhtä aikaa. Miten sä määrittelet tuon rinnakkaiselämät itse? Onko mä yhtään oikeilla jäljellä? No siinä on varmaan kaksi asiaa, että on ne edelliset elämät, joka ei ole, mä oon samaa mieltä, että ne ei ole peräkkäin, vaan ne on rinnakkain. Mutta se, että tässä inkarnaatiossa niin mulla voi olla samaa sielu jakaantuneena useampaan osaan, että osa on tämä Pauli, joka asuu täällä Espoon kilossa. Sitten oli tämä tähtitieteilijä Paul, joka on Yhdysvalloissa. Mä tein, olikohan se viime vuonna, tämmöisen Saija Kekin ohjelman Blue Saphir-nimistä, tämmöistä sielun matkasta, jolla on mahdollisuus matkustaa sitten rajattomasti. Ja
hän opasti minun matkalle jollekin toiselle planeetalle. Ja siinä sitten pikkuhiljaa hän kysyi, että onko siellä tuttuja ihmisiä. Ja mä sanoin, että ihan niin kuin mulla olisi täällä puoliso ja kaksi lasta, ja tuossa näkyy olevan myös tuo puoliso appivanhemmat. Ja mä sitten myöhemmin taas, kun olin tottunut tämän Johanna Sillanpään kanssa näitä asioita keskustelemaan, niin Johanna sanoi, että kyllä puolisolla on ollut, tai on rinnakkaiselämä sielläkin. Ja se oli aika hauskaa, että tämä appiukko sanoi, että jos sä Pauli ajattelet, että tämä on sun intuitios, niin voi olla, että minä olen sen sulle kuiskannut. Joo. Eli joo. Se, että mitä se intuitio on, että onko se omaa keksintöä, vai onko se opastusta, vai onko se johdatusta. Ei sillä ole väliä, minkä nimen sille antaa, mutta se on todellinen ilmiö. Mä näen, että se intuitio, että se on opastusta silloin, kun se on kaikkein puhtaimmillaan, ja siihen ei tule semmoinen älyllisyys väliin. Että kun sitä pystyy vaan kuuntelemaan ja ottamaan sen niin puhtaana kuin se tulee, niin silloin se on jostain oikeasti korkeammasta lähteestä tulevaa, mutta meidän oma ajatus voi vähän myös niin kuin imitoida sitä intuition kaltaista, että se voi päästä sitten sinne väliin se ihmismieli vähän niin kuin sotkemaan sitä. Ja siksi mä oon puhunut esimerkiksi omilla luennoillani, että se intuitio, että sitä kannattaisi opetella kuuntelemaan siinä puhtaimmassa muodossaan ja reagoimaan siihen, että jos se intuitio sanoo, että ota auton avaimet mukaan, vaikka olisit lähdössä kävelylle, niin toimii vaan sen mukaisesti, koska yleensä sitten sille on syy, miksi näin menettelee, ja tietyllä tavalla se intuitiohan voi olla myös sellaista melkein ennalta aistimista, tai jonkin näköistä semmoista lievää selkonäköisyyttä, että sä jollakin tavalla aistit hetken eteenpäin aikaa ja toimit suhteessa siihen. Ja tuo sielun jakautuminen, niin kyllähän se käsitetään buddhalaisuudessakin on tämä, että sielu voi tulla useampaan paikkaan, useampaan ihmiseen sitten seuraavalla kierrolla. Näetkö sä, kun on tämä käsite, tämä kaksoisliekki, eli että sielu on jakautunut kahteen osaan, niin onko se sun mielestä tähän samaan asiaan liittyvä? No kyllä, kyllä. Voisin sanoa, että mä oon käyttänyt itse siitä ilmiöstä nimeä sielu kaksonen, koska ne sielut ovat syntyneet lähteestä samaan aikaan. Juuri näin. Ja se välillä mun mielestä tässä maailmassa niin kuin sotketaan semmoiseen romanttiseen rakkauteen, vaikka se voi olla paljon muutakin, koska se on tosiaan saman sielun jakauma, niin tuo sielu kaksonen on itse asiassa erittäin hyvä termi kuvaamaan sitä asiaa mun mielestä. Kertoo siihen liittyen tarinan. Kerro ihmeessä. Eli mä opin 5-vuotiaana lukemaan. Sillä lailla, että isoveli oli mennyt kansakouluun ja mä sitten hänen olkapäänsä takaa katsoin sitä aapista ja huomasin sitten yhtäkkiä, että mä osaan lukea. No, seuraavaksi mä rupesin sitten lukemaan ensin lehtien sarjakuvia ja sitten lehtien urheilutuloksia ja sitten isän urheilukirjoja. Mutta mä sitten löysin isoveljen lapsuuden kultainen kirja ja siihen oli merkitty isoveljen syntymäaika ja minun syntymäaika ja kahden nuoremman veljen syntymäaika. Sitten mä huomasin, että ennen isoveliä oli nimi Mirja ja siihen oli merkitty sama syntymäpäivä ja sama kuolinpäivä. Ja se tietysti 5-vuotiaasta askarrutti tosi paljon ja mä kysyin äidiltäni, että mikä juttu tämä on. Ja äiti oli aika murheellinen ja sanoi, että no siinä kävi tällä kertaa näin. Ja minä tietysti ymmärsin varmaankin herkkänä poikana, että se on semmoinen asia, että ei siitä kannata äidiltä sen enempää kysyä. Ja muistaakseni mä olin yli 50-vuotias, mä olin tuolla Jari Sarasvon trainer-kurilla ja Jari sitten sanoi sille avustajalle, että ja nyt tälle porukalle paperin enää liinoa, että ne rupeaa kohta itkemään ja minäkin nauriskelin, että mulla nyt on turha antaa mitään, että ei minun mikään levy saa itkemään. Ja hän laittoi sitten soimaan tämän varpunen jouluaamuna. Ja kun tuli se kohta, että en ole lintu taivaasta,
ei vaan lintu tästä maailmasta, vaan veljesi taivaasta. Niin me oltiin ehkä siinä aikaisemmin puhuttu surematomasta surusta. Ja sillä hetkellä mä puhkisin ihan hillittämään itkuun. Ja nämä muut kurssilaiset ihmettelivät, että mitä Pauli sä oikein itket. Mä sanoin, että meidän perheessä ei tätä Mirjan kuolemaa koskaan surtu. Ja tavallaan mä totesin, että se on surematon suru. Ja mä oon sen jälkeen tuolta, niin sanotaan nyt 4-5 vuoden aikana, on tavallaan surrut sitä meidän suvun surematonta surua. Ja tuota, niin oon jälkeenpäin tajunnut, että mä kävin 2-3 vuotta sitten selvänäköisellä homeopaatilla. Ja hän sitten kysyi, että kumpaa vanhempaa mä oon vihannut. Ja mä vastasin, että no en kumpaakaan, että meillä oli oikein hyvät välit isä ja äidin kanssa. Sanoi, että jos sä oot voinut olla alitajuisesti vihanne jommalle kummalle. Ja sitten mä tajusin, että minä olen silloin 5-vuotiaana ollut äidille vihanen, että hän ei vastannut kunnolla minulle. Ja tämä liittyy tähän sielukaksoseen, että tämä mun isosisko on ollut minun sielukaksonen. Ja minä olen tajunnut sen varmaan silloin 5-vuotiaana, että hän on ollut minulle rakas ja läheinen ihminen. Ja sen takia tuota, niin olen sitä surrut. Olen tässä viime vuosina tehnyt paljon tämmöistä sisäistä traumatyöskentelyä, että käynyt näitä kaikkia asioita, joka estää minun olemasta täydessä potentiaalissa. Ja se ei tule kenellekään varmaan olemaan helppoa käydä niitä kaikkia asioita, mutta että kun entistä elämiä ihmisiä tulee, niin kannattaa pyytää anteeksi ja kannattaa antaa anteeksi toiselle ja myös itselleen. Niin sitten on taas kevyempi kulkea eteenpäin. Joo, kauheena liikahti sisällä, kun kuuntelin sinua, koska mä oon kans tehnyt tuota traumatyötä ja surusuruja ja en aina edes tiedä, mistä ne tulee, tuleeko ne tästä elämästä vai tuleeko ne jostain tuolta syvempää. Ja mä jotenkin ajattelin, että mä voisin kertoa tähän siis ehkä myös katsojille ja kuulijoille, koska joillakin katsojille ja kuulijoilla saattaa olla hyvin herkkiä lapsia, niin mä tunnistan itsessäni, että mä olin lapsena jotenkin vähän jopa liian auki, että mä en pystynyt kontrolloimaan jotain niin kuin aistillisia juttuja, jotka oli jopa pelottavia mulle. Että mua välillä pelotti mennä nukkumaan, koska mua saattoi pelottaa niin kuin ruumista irtaantuminen. Tai se, että jos mä yöllä herään käymään vessassa, niin onkin tavallaan kanavat auki ja sä saat nähdä jotain, joka ei ole tässä maailmassa. Ja se oli lapsena ihan kamalan pelottavaa. Ja mulla se johti sitten ihan semmoiseen, että olin teini-iässä, niin mä muistan, että mä oikein niin kuin konkreettisesti päätin, mä tein mielikuvan, että nyt mä suljen ton. Niin kuin nyt jälkikäteen ymmärrän, että kruunushakran. Että mä niin kuin rakennan tiilimuurin sinne, että täältä ei niin kuin mikään pääse eikä mikään virtaa enää. Ja sitä nyt sitten aukonut tässä uudelleen viimeisen 15 vuoden aikana ja yrittänyt tavallaan sitä niin kuin sille lapselle myös välittää paljon rauhaa, koska oli paljon pelkoa noihin asioihin liittyen. Ja mä luulen, että semmoinen henkinen avautuminenkin ihmisille, niin se tapahtuu siinä vauhdissa, kun mitä ihminen pystyy ottamaan sen vastaan. Että eihän se, kun vaikka lähtee niin kuin harjoittamaan jotain meditaatioon, niin mä en usko, että me saadaan mitään semmoisia kokemuksia, mihin me ei olla valmiita. Että kyllähän meitä myös silleen tuolta ylemmiltä tasoilta niin kuunnellaan ja annetaan semmoista lempeää ohjausta, että sitten jos, mä veikkaan juuri kun puhun tuosta omasta lapsuudesta, että jos tavallaan tulee liian paljon liian äkkiä, niin se voi olla myös aika pelottavaa sitten ihmisille. Ja kun vaan kerroit tuosta omasta lapsuudesta, niin se on mielenkiintoista, miten me ollaan lapsena niin herkkiä aistimaan asiat niin syvästi ja kuinka sitten jotenkin tämä elämä laittaa meitä tukkoon ja me suljetaan niitä meidän täysin luonnollisia kykyjä, koska mä näen, että ei ole mitään rajatietoa tai parapsykologiaa, ne on ihan luonnollisia asioita, mutta me ei vielä käsitetä niitä tai tiede ei käsitä niitä, niin sitten ne menee semmoiseen tiettyyn yhteen ja samaan laariin.
Ja mä viime aikoina Paulin pakeilla, kun näistä monesti puhutaan, että ne on yliluonnollisia asioita. Ei luonnossa voi olla mitään yliluonnollista. Niin mä oon ruvennut kysymään sitä ihmisiltä, että no minkälaisia luonnollisia tapahtumia sinulla on ollut lapsuudessa? Kyllä, näin se onkin. Näin se onkin. Ja se on mun mielestä ehdottomasti niin kuin parempi termi kuvaamaan sitä. Meillä on valtava määrä aiheita, mihin voitaisiin sukeltaa, mutta mua tietysti kiinnosti tuo, kun oot noita kirjoja kirjoittanut ja oot kirjoittanut myös tästä niin kuin ihmisten kohtaamisista niin kuin maan ulkopuolisen elämän kanssa. Onko sulla itsellä ollut tähän aihepiiriin liittyen kokemuksia tai havaintoja, vai ootko kerännyt vaan ihmisten kertomuksia aiheen ympäriltä? No mä tapasin olisikohan se ollut 2019 Sakari Lehtosen, joka on tämmöinen transsikanavoija, että hän menee transsiin ja sitten hänen välityksellään voi olla sitten maapallon ulkopuolella asuviin ihmisiin tai olentoihin yhteydessä. Ja minua oli askarruttanut tämä, että mitä varten Suomeen on silloin syksyllä 2013 löytyi 40 avassia, jotka on jälleen syntynyt Suomeen ja näiden määrä on kasvanut 400. Niin mä kysyin Sakarilta, että saatko sä yhteyden sellaisiin tahoihin, jotka pystyy vastaamaan näihin mun kysymyksiin. Ja hän oli sitten ensi yhteydessä Siriuksen opaskollektiiveihin ja se oli aika mainiot, että mä esitin kysymyksiä ja sitten nämä opaskollektiivin jäsenet vastasi Sakari äänellä ja Sakari nauhoitti sen ja olen kirjoittanut sen puhtaaksi. Ja toinen oli sitten Andromeidan opaskollektiivi. Ja kun nämä selvänekijät näkee erilaisia asioita, niin mulla on näillä on entisiä eläimiä muun muassa Siriuksella ja Plejadilla ja Andromedalla ja Arcturuksella, Orionilla ja vaikka missä. Joo. Jos haluat omakohtaisen kokemuksen, niin mä oon kirjoittanut siihen viidennen asteen yhteyksiä, niin kerran mä heräsin aamuyöllä omassa sängyssäni ja tuntui, että siinä on vaimolliseksi joku muukin paikalla. Ja mä näin sieluni silmiä, että siinä mun oikealla puolella oli semmoinen perushumanoidin näköinen, semmoinen 1,50 m olento, jolla on isot teivarin kokoiset silmät. Ja se tuntui ajattelevan, että siinä se Pauli nukkuu kaikessa rauhassa, eikä sillä tunnu olevan mitään hätää. Ja sitten mä odotin vähän aikaa ja tunnustelin, että no onko se olento vielä siinä ja ei ollut. Sitten mä katsoin yöpöydän kelloon ja se oli 4.44, että tämmöinen tietyt kellojat ja rekisterinumerot, niin nehän on osoitus synkronisiteetistä, että joku seuraa sen kulkuessa. Joo, mä voisin tuosta puhua niin paljon, siis tämä on muodostunut meidän ystäväpiirissä jo ihan vitsiksi, koska mähän en mitään muuta näkään kuin noita lukuja. Ja tämä alkoi mulla keväällä 2021, ja se on koko ajan voimistunut, että näitä lukuja saattaa käydä siis kymmeniä päivän aikana tai jopa satoja. Eli se on kaiken aikaa, kun mä katson kelloon, niin 10.10, 11.11, 12.12, juuri näitä 3.33 ja 4.44 on ollut ja 7.77 nyt semmoisia suosittuja tässä niinku viikon sisällä, että ne tulee niinku joka päivä jotain kautta ja nimenomaan ne on joko rekisterikilvissä tai jossain yllättävissä paikoissa, niin sama numerosarja ja mulle ne on niinku semmoisia. Ne on vähän niin kuin semmoisia niin kuin henkimaailman vinkkauksia, että olet oikealla polulla, että jatkat valitsemallasi tiellä. No tuosta oli parikin asia mieleen, että minulla on pari kertaa käynyt näiden entisten elämän tuttujen kanssa, että ihan niin kuin olisi hypätty johonkin toiseen ulottuvuuteen. Ja että on käyty semmoisia keskusteluja, jotka ei ole tästä maailmasta, että muistan tämän yhden apaselämän tyttären kanssa käynyt keskustelun, niin kun mä kerron jollekin kolmannelle semmoisen asian, mitä ei osannut kertoa, niin hän kysyi multa, että mitä varten Pauli sä toimit kirjekyyhkynä.
Eli se oli kirjekyhkyjen aikaa tapahtunut asia. Samoin tämmöisiä hauskoja yhteensattumia, niin mä kerron tämän Sarja Johanan kanssa keskusteltiin, että meillä ilmeisesti on ollut yhteinen elämä Titanicilla. Niin sitten keskusteltiin siitä illalla ja aamulla mun auto oli ollut normaalilla pojalla lainassa ja se oli eri kanavalla, mitä mä normaalisti kuuntelin. Ja niin kun mä käynnistin auton, niin sillä rupesi soimaan tämä Titanic-elokuvan tunnuslaulu. Kyllä. Että kyllä me saadaan näitä vahvistuksia hyvin monella tavalla. Kyllä saadaan. Ja ihan kaiken aikaa, ja kun ollaan herkkiä kuuntelemaan niitä, niin niitä kyllä tulee kaiken aikaa. Onko sulla, Antti, kylmät väreet tuttuja, vai miten sun kehä reagoi silloin, kun joku tarina on totta? On kylmät väreetkin tuttuja. Ennen kaikkea, kun mä oon aika herkkä aistimaan kaikenlaisia energioita, niin ne on, varsinkin jos mä menen jonnekin paikkaan, mä kuuntelen sen paikan energiaa hyvin tarkkaan. Mä oon myös oppinut, että esimerkiksi kun mä vaihdan asuntoa, niin mä hyvin voimakkaasti kuuntelen sitä intuitioa, mikä mulla tulee siitä paikasta ja mikä aistimus mulla tulee sen paikan energiasta. Mä ajattelin, että tietysti voisi nyt niin kuin avata katsojille ja kuulijoille noita kylmiä väreitä. Miten sä itse koet ne, niin kuin, mistä ne on merkki? Se, että se tarina on totta, että mä oon paljon henkistä ihmisten kanssa keskustellut, ja kun he sanoo, että no nyt meni kylmät väreet, niin mä tiedän, että se mitä mä kerron on totta. Eli että se on tavallaan ihmisen ilmapuntari, tai sitten jotkuthan käyttää sitten niitä, laittaa heilurin pyörimään myötä tai vastapäivään, ja se kertoo sitten, onko se asia totta. Niin aika monella ne on kehollisia tuntemuksia, että saattaa selässä tuntua, tai sitten iho menee kananlihalle, tai ne tuntee vatsassa jotain outoja tuntemuksia. Niin meidän keho on viisaampi kuin mieli, ja se on nopeampi myös kuin mieli. Joo, mä kävin tuossa itse asiassa yhdellä energiahoitajalla Eijalla, joka hyödynsi juuri tuommoista niin kuin varpua tai heiluria, ja niin kuin hän puhui nimenomaan tuosta, että se kehon tietoisuus, niin siihen ei pääse se tuo meidän älyllinen mieli väliin, että se tulee sitten suoraan sieltä korkeammasta tietoisuudesta siihen kehotietoisuuteen ja kehon aistimuksina. Ja kyllä on noin niin kuin kylmät väreet ja se, että iho nousee kananlihalle ja muuta, niin ne on kyllä hyvin tuttuja kokemuksia myös mulle. Ja luulen, että ne on useimmille ihmisille, että niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, niin mä uskon, että kaikilla ihmisillä on sellaisia kokemuksia, mitä ei voi järjellä selittää. Ja ne saattaa olla tämmöisiä ennalta aistimisia, että on vaikka menossa jonnekin paikkaan ja sitten jättääkin menemättä ja katsoo seuraavana päivänä uutiset, niin on tapahtunut jotain tiettyä. Mutta me monesti niin kuin ohitetaan nämä, mutta ne on jonkinlaisia selkonäköisyyden tai ennalta aistimisen kokemuksia ja meille tapahtuu näitä kaiken aikaa. Tai se, että mä ajattelen jotain ihmistä ja se ihminen soittaa mulle hetken kuluttua. Mä oon sanonutkin, että kaikki tämän podcastin vieraat, niin mä oon muodostanut mielenyhteyden ennen kuin mä oon ollut heihin yhteydessä. Ja sitten tosi monet on sanonutkin, että no mä ajattelinkin, että milloin sä soitat, että oot käynyt mielessäni tuossa aiempina päivinä. Niin meillä on tällaisia kykyjä kaikilla, mutta me ei välttämättä tässä niin kuin arkitietoisuudessa ajatella niitä. No sehän, Antti, pohjoisen ihmisenä tiedät, että Lapissa ennen vanhaa, kun ne yhteydet oli huonoja, niin emäntä laittoi kahvipannin tulille, kun se tiesi, että naapuri tulee sieltä 10 kilometrin takaa kohta kylään. Kyllä, kyllä. Joo, tätähän on ollut aina, että niin, äitini puhuu etiäisistä. Nimenomaan, ne on etiäiset. Etiäinenhän se on se. Ne kulkee edellä. Niin, kyllä, että se tulee, se ajatus tai aistimus tulee vähän ennen kuin tämä niin kuin fyysisen tason sitten havainnot. Mikä sulla on
mielenkiintoisin asia, mikä sulla on tässä niin kuin omalla, kun kuulostaa, että sä oot semmoinen tutkija ja ymmärtäjä ja kokija kaikkea yhtä aikaa, niin mikä sulla on tuonut tuossa niin kuin ehkä kirjaprojekteissa tai ihmisten kuulemissa tarinoissa, mitä oot kuullut, niin mikä siellä on ollut semmoinen mielenkiintoisin tai ehkä niin kuin eniten ymmärrystä lisäävä? Osaatko mitään niin kuin yhtä yksittäistä sieltä poimia? No, mieleeni tuli. Eli kun mä kirjoitin sen kirjan viidennen asteen yhteyksiä, niin mä olin tavannut Tanja Puhokka, tai hän on nykyään Tanja Puhokka Espoo, sitä kautta, että mä kävin silloin 2013 medialla. Siinä ilmestyi mun äidinäitini ja sitten Yrjö Setä. Ja sitten oli kolmas, jota mä en sillä kertaa tunnistanut. Ja sitten oli neljäs henki, ja tämä media sanoi, että se ei ole sun sukulaisessa, mutta että joskus nämä edesmenneet haluaa käyttää tämmöistä tilaisuutta hyväkseen. Ja mä ajattelin, että ei se ole sattumaa, ja kysyn sitten, että no mitä asiaa tällä hengellä oli, että hän oli noin 10-vuotias poika, ja hänen viestinsä oli, että kertokaa äidille, että hänellä on täällä kaikki hyvin. No mä ajattelin, että mun tehtävä on välittää tämä tieto. Ja mä kirjoitin sitten sinne reikiryhmään, että tämmöinen viesti välitettiin. Ja siitä meni viikko tai kaksi, niin eräs reikiryhmän mies kirjoitti, että astro.fi-ryhmässä niin eräs nainen kirjoittaa, että hänestä tuntuu, että hänen edesmennyt poika yrittää ottaa häntä yhteyttä. Ja tämä mies kysyi minulta, että no saako tämä nainen ottaa minun yhteyttä. Ja totta kai minä lupasin hänet ja näin mä opin tunnistamaan sitten Tanja Puhaka ja Tanja on kirjoittanut kirjan tästä edesmenneestä pojastaan. Mutta se tarina, mikä liittyy tähän Tanjaan, niin hän kertoi sitten tässä viiden asteen yhteydessä, että hän on ollut avaruusaluksen siinä tutkimuspöydällä. Ja hänen vieressä makasi mies, jota hän ei silloin tuntenut, mutta hän on oppinut myöhemmin tuntemaan, ja että sen miehen nimi on Pauli Liikala. Eli mulla itsellä ei ole siitä mitään mielikuvaa, mutta mä luotan tietysti Tanjaan, että hän kertoi siitä rehellisesti, että minä olin siinä tutkittavana. En tiedä mitä tutkittiin, mutta tutkittiin kuitenkin. Eli sulla olisi tämmöinen niin kuin ihan fyysiselle keholle tapahtunut abduktiokokemus olemassa. Niin, tai Tanjan todistuksen mukaan, eihän minä, nehän yleensä ne pyyhitään pois omasta mielestä. Että minä en muista siitä mitään, mutta mä luotan Tanjan kertomukseen. Äärettömän mielenkiintoista. Esimerkiksi tänne UFO-sieppaukset, niin jotenkin ne kirjan tarinat, niin ne jotenkin säväyt. Että, ja monet semmoiset kertomukset, että toinen saattoi olla hereillä ja toinen nukutettiin, että se pystyttiin sitten se toinen henkilö viemään siitä joku seinän läpi tai ikkunan läpi avaruusalukseen. Ja niitä on elokuvia vaikka kuinka paljon, että esimerkiksi se Travis Wiltonin tapaus, että metsätyömiehet oli siellä ja hänet sitten säteen avulla nostettiin sinne alukseen, niin näitä on dokumentoitu vaikka kuinka paljon sekä dokumentteina että elokuvina. Ja nämä Steven Spielbergin kolmannen asteen yhteys, niin se on ehkä näistä tunnetuin elokuva. Joo, nämä on ollut semmoisia aiheita, jotka on mua ihan tuolta pikkupojasta asti kiehtonut ihan äärettömän paljon. Ja mitä enemmän olen niin kuin opiskellut aiheeseen liittyen ja lukenut ihmisten kokemuksia, niin näitä yhteyksiähän voi tapahtua nimenomaan ehkä siellä niin kuin korkeamman tietoisuuden tasolla, eli erilaisia ruumista irtaantumiskokemuksia. Näistähän Rauni-Leena Luukanenkin puhuu kirjoissaan, että niin kuin sen yhteyden voi muodostaa tavallaan siihen niin kuin korkeamman tietoisuuden kanssa, tai sitten joskus nämä kontaktit voi tapahtua ihan tämän meidän fyysisen kehon kanssa. Ja mä oon tosiaan aina ollut tästä
maan ulkopuolisesta elämästä ihan kauhean kiinnostunut. Ja mä eilen sulle kerroinkin puhelimessa tämän kokemuksen ja ajattelin nyt kertoa katsojille ja kuulijoille. Mä muistan silloin 90-luvun alkupuolella, kun tuli nämä Johan Afgranin dokumentit näihin UFO-sieppauksiin ja maan ulkopuoliseen elämään liittyen. Ja mä oon varmaan ollut joku semmoinen 13-14-vuotias silloin. Ja siinä tuli sitten tämmöinen harmaa rodun edustajan kuva. Niin mä muistan, että mä vaan tunsin aivan niin kuin järjetöntä pakokauhua. Ja se oli aivan niin kuin käsittämättömän ahdistavaa. Ja jotenkin se dokumentin tunnelma jäi niin kuin pyörimään tuonne mun päähän. Että mä en kerta kaikkiaan päässyt siitä niin kuin irti. Ja sitä niin kuin sit miettinyt tälleen aikuisen mielellä, että tuleeko se jostain niin kuin sielun muistista, mikä se on se kokemus, mutta se herätti sellaisen niin kuin pakokauhun tunteen, ihan niin kuin olisi muistanut, että hei, tuossa on taas tommonen olento, niin joku, jostain tuli se vaisto, että tämä nyt ei ole välttämättä miellyttävä kohtaaminen tällä hetkellä. No, se on tämä muiden planeettojen. Heillä ei ole samalla lailla tunteita kuin ihmisillä. Ja ne ihmettelivät, että miksi tämä koe-eläin tai koe-olento tuolla lailla reagoi, että eihän heissä ole mitään pelättävää. Nimenomaan, joo. Se on erilainen se sitten heidän käsitys tunteista myös. Mitä sulla tulee, Pauli, mieleen tässä kohtaa? Mihin voitaisiin matkata tässä meidän rajatiedon pienellä matkalla? Onko jotain teemoja, mitä ei ole vielä päästy sivuamaan, mitä on mielen päällä? No ei äkkiseltä tule mieleen, että kyllä mä aika tasaisesti on käyty näitä eri osa-alueita. Mutta tietysti voitaisiin Antti keskustella, että mikä meidän elämän tarkoitus on tämmöistä helposta aiheesta. No, otetaan ihmeessä tästä pienet pohdinnat. Mitä sä näet, mikä on elämän tarkoitus? Mikä sulla on syntynyt kokemukseksi? Mä en tiedä muiden elämää, mutta mä oon ajatellut, että se ei ole sattumaa, että nämä yhteiset elämät ja tähtäläiset liittyy mun mielenkiinnon kohteeseen. Ja minulle on sanottu, että mä oon tämmöinen sillanrakentaja, että minä autan sieluperheen jäseniä tunnistamaan toisensa. Ja tunnistamaan, että mitä varten hän on syntynyt tänne maapallolle tällä kertaa. Että voi sanoa, että ihmisellä on kaksi tavoitetta. Joko, että hän yrittää palvella itseään tai palvella muita. Ja ne itsensä palvelijat, ne hakee mallista mammonaa ja materiaa ja mainetta. Sitten on toisia, jotka on syntynyt tänne palvelemaan muita. Ja meillä on kaikilla erilaisia kokemuksia ja voi sanoa että näiden Paulin pakeilla haastattelun perusteella, että kaikki, joilla on ikäviä kokemuksia, niin se tekee heistä näiden kokemusten asiantuntijoiksi. Ja he pystyvät auttamaan muita ihmisiä, joilla on samoja kokemuksia. Että jos sulla on vain teoreettista viisautta, niin ei se muita auta ja lohduta. Mutta kun sitten huomaa, että tällä henkilöllä on samanlaisia kokemuksia, niin se, joka häntä auttaa ja palvelee, niin että hän tekee sen puhtaasta sydämestä, hän tekee sen rakkaudesta, eikä mistään muusta. Niin meidän kaikkien kannattaa tunnistaa, että mitä lahjoja ja kykyjä meillä on annettu tässä elämässä, ja käyttää ne lahjat ja kyvyt muiden auttamiseen. Se oli aika täydellisesti kiteytetty. Näin mäkin koen, että olen saanut tietyn sielupolun tällä kertaa tutkittavaksi ja mä jotenkin olen puhunutkin noissa aiemmissa podcasteissa ja omilla videoillani siitä, että mä koen, että koko tämä eletty elämä on valmistanut mua tätä nykyhetkeä varten. Et mä oon saanut tutkia monia asioita täällä ja välillä sanonkin, että mulla on semmoinen olo, niin kuin mä olisin elänyt pikakelauksella monta ihmiselämää. Jopa niin kuin se mun tietoisuus olisi muuttunut välillä aivan toiseksi, ja varmasti onkin. Että siellä on semmoisia voimakkaita tietoisuuden kasvun hetkiä, jotka on sitten muuttaneet sitä elämää, ja hyvin paljon niin kuin tuota juuri
päässyt pohtimaan, että onko täällä palvelemassa itseään vai onko palvelemassa muita. Joskus yrittänyt enemmän palvella itseään, mutta jos se sun sielupolku on palvella muita täällä, niin ei se kovin hyvälle tunnu ne polut. Ja kyllä koen, että kaikki nuo haasteet, kaikki vastoinkäymiset, mitä elämässä on tullut, niin tämä vanha sanonta, että mikä ei tapaa, niin se vahvistaa, se on totta. Ja se, mikä ei tapaa, niin se lisää myös ymmärrystä. Ja kun on ymmärrystä, niin silloin pystyy myös auttamaan tosiaan muita, kun on sitä perspektiiviä ja on kokemusta erilaisista asioista. Ja kyllä mä näen sen voimakkaammin ja voimakkaammin, että mä oon täällä palvelemassa muita. En mä aina välillä tiedä, että mikä se mun palvelemistehtävä on, mutta yritän parhaani tehdä siinä, että muita ihmisiä varten tänne on tultu. Ja se on myös niin, kun jotenkin ymmärtänyt enemmän ja enemmän sen, että kun eihän periaatteessa täällä muita edes ole, me ollaan kaikki samaa tietoisuutta, saman tietoisuuden ilmentymiä, että me ei olla erillisiä. Niin se jokainen asia, jonka tänne maailmaan laittaa, jokainen teko, jonka tekee muille ihmisille, niin sä teet sen myös itselle samalla. Niin tämän kun ihmiset ymmärtäisi, niin mun mielestä se muuttaisi aika paljon sitä havaintoa myös todellisuudesta, että kaikki se, mitä me täällä toimitaan, kaikki on energiaa, sanat on energiaa, ajatukset on energiaa, niin olla tavallaan tietoinen sen suhteen, että mitä tänne maailmaan välittää ja millä tavalla täällä maailmassa toimii. Tähän liittyen, niin kun mä tein noita Paulin Pakeilla haastatteluja, niin sehän perustuu siihen, että Facebook ehdottaa mulle aina kaveriehdotuksia, ja sitten jos ne profiilikuvan katsoja, se energia tuntuu tutulta, niin mä pyydän sitten kyseistä ihmistä aina kaveriksi ja ehdotan tosiaan liittymistä tähän yhteistä elämämme läpikäyntiä. Niin vuosi sitten tammikuussa Mirka Säynevirta oli taas, jonka olin tunnistanut, ja Mirka kysyi, että voitaisiko Pauli mielestä joskus tavata myös livenä, ja mä sanoin, että kyllä se mulle sopii, ja sitten hän oli kerran tulossa käymään täällä Espoossa ja sovittiin tuohon Tapiolla Ainoa Kaisan kahvilan tapaaminen. Ja se Mirka alkoi siinä juttelemaan ja sanoi, että mistä paljon johtuu, että kun me tässä jutellaan, niin hänestä tuntuu, että hänen kurkkusakraansa hoidetaan. Ja mä sanoin, että no voin siinä niinkin käydä. Ja hän innostui sitten kertomaan enemmän omasta elämästään ja omista vaikeuksistaan. Ja sitten hän sanoi, että hän on joutunut psykoosiin kerran ja että voisiko hän tulla niin Paulin Pakeille kertoa siitä, että tervetuloa, että seuraava Paulin Pakeilla on seuraavana sunnuntaina. Sitten Mirka tuli sinne ja hän kertoi sen avoimesti ja sai paljon palautetta siitä. Niin sitten jälkeenpäin käytiin sitten Mirkan kanssa vielä Messenger-viestiä. Hän sanoi, että miksi Pauli sä et tarjottanut se eheyttäviä haastattelupalveluja. No se jäi mulla itämään mieleen ja sitten mä olin ollut tämmöisessä etämedioistunnossa ja sinne ilmestyi mun tätini edesmennyt mies. Ja hän sanoi, että sä Pauli tarjoat näitä, mä olin siihen aikaan yrityskummi, että sä tarjoat näitä neuvoja ilmaiseksi, että eikö sun kannattaisi perustaa yritys ja jakaa sitä kautta sitten näitä tietoja. Ja sitten mä olin ollut Tanja Tiusasen tämmöisessä yhdessä seminaarissa, jossa mietittiin, että no mikä se kysymys voisi olla, että mihin haetaan vastausta. Ja mun kysymys oli, että miten rakennetaan tämmöinen eheyttävien haastattelupalvelujen palvelu. Ja mä sitten kesäkuun alussa perustin tämän Oivaltamispalvelut Oy:n ja sitten kaupparekisteri ilmoitti ne tiedot elokuun alussa ja Tanja Tiusanen oli kertonut, että eikö Terhi Takanen oli, nyt menee jo nimetkin sekaisin, Terhi Takanen oli sanonut, että siinä täytyy olla osakeyhtiö, että saa sen Business Finlandin innovaatioseteli. No sitten kun oli 3 kuukautta mennyt marraskuussa, niin mä sitten anoin tätä innovaatioseteliä ja sitten sain sen ja sen avulla määriteltiin sitten Tommi Ulkreenin kanssa ja Janne Alesaarilan kanssa, että mitä tämä oivaltamispalveluiden elämänpolun valmennus on. Ja
kun mä olin aikaisemmin ollut Luontosuojelualan foorumissa mukana sitä perustamassa ja 1,5 vuotta se hallituksen jäsenenä vastannut taloudesta, niin mä ajattelin, että kannattaa selvittää myös, että miten luontaishoitoala saisi paremmin levitettyä tietoutta niistä palveluista. Ja selvitettiin Tommi ja Jannen kanssa, että mikä on tämmöinen ajanvarauspalvelu, jota luontaishoitajat voisi käyttää. Ja osoittautui, että moni parturikampaaja ja kosmetologi käyttää Timma-nimistä ajanvarausjärjestelmää. Ja niinpä mä sitten kävin esittelemässä sen tammikuussa luontaishoitoalan foorumille ja nyt sitten huhtikuun puolella LQL:lle, joka on vastaava järjestö. Ja voi olla, että nämä kumpikin järjestö päätyy käyttämään tätä Timma-ajanvarausjärjestelmää, että tässä kietoutuu niin kuin monet entiset tehtävät, eikä se ole sattumaa, että ne polut risteää monella tavalla. Ei se ole. Ei se ole, ja kaikki se, mitä me täällä elämässä ollaan opittu ja kaikki se, mihin me ollaan harjaannuttu, niin sille on syynsä. Ja se on mahtavaa, että me pystytään niitä meidän hankkimiamme taitoja niin hyödyntämään ja hyödyntämään myös uudella tavalla sitten elämässä. Niin ne on aina tosi kauniita ja silleen saa itseni tuntemaan kiitollisuutta ne hetket, kun ymmärtää, että no ilmankos minä tämänkin asian olen elämässä opiskellut, että nyt mä pystyn sitä hyödyntämään tässä todella hyvin. Ja laitetaan tosiaan kaikkiin sun noihin sosiaalisen median kanaviin linkit tuohon ihmisille kanssa sitten tämän videon kuvauskenttään, niin voivat sitten perehtyä. Ja totta kai Paulin pakeilla, niin siellä on muutama video katsottavaksi, niin jos on uusi sarja kyseessä, niin lähtee jaksosta 1, niin saa hetken kulumaan elämästään. Mä oon tosiaan 2 kysymystä esittänyt kaikille tämän podcastin vieraille, ja voisin nyt esittää tämän toisen kysymyksen sulle. Eli onko jotain ajatuksia tai terveisiä väärinajattelija podcastin kuuntelijoille, jota haluaisit jättää ihmisille vielä pohdittavaksi, tai jotain, mitä haluaisit vielä sanoa? No en ole kovin innokas Raamatun tutkija, mutta paljon sieltä on kuitenkin mieleeni jäänyt, niin siellä on lause, että rakastakaa lähimmäistä niin kuin itseänne. Eli ensin kannattaa opetella rakastamaan itseä ja antaa itselleen anteeksi, olla armollinen itselle. Ja se, että pystyy rakastamaan itseä, niin sen jälkeen on helppo rakastaa lähimmäisiä. Nämä on erittäin viisaat sanat. Ja mä oon itse nyt puhunut todella paljon tästä anteeksiannon teemasta ja irtipäästämisen teemasta, kun koen myös, että se on semmoinen henkisen edistymisen polulla, niin se on erittäin nopea väylä myös se, että me pystytään vapauttamaan sitä tyhjää tilaa ja olemaan myös armollisia itseämme kohtaan. Ja kun sitä tyhjää tilaa vapautuu, niin sinne aina voi sitten sitä uutta virrata, niin nämä oli kyllä todella kauniit ja hyvät sanat tähän loppuun kaikille. Tiedätkö, Antti, ne oli viisaan karhun sanoja. No niin, ilman kos. Viisas karhu on nimensä mukaisesti viisas mies. Että nämä oli oikein hyvät päätössanat tähän. Ja totta kai voisin sanoa katsojille ja kuulijoille vielä, että jos olet tykännyt tästä mun ja Paulin keskustelusta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja uusista videoista, ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää näistä rajatiedon teemoista, oisitko toivonut meidän käsittelevän jotain teemoja lisää, me voidaan ottaa toinen osa totta kai näihin teemoihin liittyen. Ja onko sulla itsellä mahdollisesti kokemuksia näistä asioista, mistä me puhuttiin tässä meidän keskustelutuokiossa? Ja mä kiitän, Pauli, ihan valtavasti. Siis tämä oli todella ihana ja hieno keskustelu. Ja mä luulen, että meillä tosiaan riittäisi toisenkin osaan juttuja, niin otetaan ehkä sitten osa 2 jossain vaiheessa tuossa vähän myöhemmin.
Kiitos, että kutsuit ja otetaan mielellään uusinta erä. Tehdään näin. Ja tähän loppuun totean katsojille, että nähdäänpä seuraavan videon parissa. Moi moi! Moikka!